Hei, mä oon Piritta. Kohtuullisen merkittävä ja tärkeä tyyppi isossa organisaatiossa. Sillä aikaa, kun minä esittelen itseni, vieressäni istuva ei suinkaan kuuntele minua, vaan suunnittelee jo omaa esittelyvuoroa. Aikaa kuluu valtavasti ja aivan hukkaan. Kuulostaako tutulta? Tämän esittelytavan nimi on kylmä rinki, ja kylmäksi se ringin jättääkin. Fasilitaattori luo heti tilaisuuden alussa osallistujille turvallisen ilmapiirin, jossa kaikki ovat fokusoituneita aiheeseen ja aidosti läsnä. Tutustumiskierros voidaan hoitaa turhat tittelit riisuen vaikka karusellissa kiertäen. Maanantai-aamuna alkavan työpajan voi aloittaa vaikka spontaanisti järjestetyillä cocktail-kutsuilla. Jokainen pika-pikaa tekee itselleen pääsylipun, johon kirjoittaa omat toiveensa työpajalle. Luova tekeminen käynnistää aivot, toiveet auttavat fokusoitumaan ja rento yhdessäolo purkaa jäykät asetelmat. Jo 7 minuutin kävelyllä ja jutustelulla saadaan ihmiset energisiksi ja läsnäoleviksi. Pelkkien etunimien käyttäminen on näpsä keino saada ihmiset tasavertaisiksi keskenään. Muista aktiivisen aloittamisen kulmakivet: turvallinen ilmapiiri, läsnäolo ja fokusointi.